Moi, eli Minecraftista. niin, nyt me näytetään tää meidän peliareena. Korjaan tästä vaan nopea. Noin. Meillä on joku monen tekstipaketti päällä. Come on, No ja sit zombei. On läskit. No ja sitten zombeja. Mitä hittoa? Että kyläläinen niin noi seuraa kyläläistä. Kuinka vähän täällä on näitä? Oottakaa vähän, me luon lisää niitä. Tän tästä yhden kyläläisenkin. Noin. Noin, nyt mä laitan tän kyläläisen. Kaikki seuraa kyläläisiä. Ovi auki, pojat! Ja sitten Iron Golemit. Iron Golemit suojelee kyläläisiä. Come on! Läskit. Tää oikeesti pojat. Go boys go! Kylällä. Tää laitat noiden turpaneiden zombi. Tulkaa läskit! Laitat noiden turpaneiden eteen zombi. Siis hiton noin peaskoja. Kato. Joo. Ei mä kato. Tästä näin. Kato! Hakka se, hakka! Oikeesti. Pois. Kato läskit. Kato Ender. Sekin tuli vierailemaan. Pois! Oispa monipeli. No. Mitä tekee? Jottais voitu olla Evil vs Good. Niin. Et voi. Mä oon Evil. Mä oon paha. Tai kumpi on hyvissä tai kumpi on pahis. Katsotaan tilannetta. Katsotaan läski. Laitat lumiukkoja, nekin osaa ampua. Hakatkaa nyt! Laita lumiukkoja muuten. Vasta seuraavas. Tulta! Tule veke! Läski! Vitsin ääniä. Ja semmoset kielikäytöstä. Voi! Ei kannatakaan ampua enää ihan randomisti. Taas tuo vuoro. Tuuttaa pian blokkeja täältä. Fauma kielenkäyttö. Eikö niin? Niin, sitä kielenkäyttöä. Sitä kielenkäyttöä. Ei oo valmis vielä. Koitti jakaa yhtä. Mä tiedän miten me saadaan ne. Otetaan tästä. Hei, zombie in it! Onko sulla armorit päällä? On. Hei, täällä on Gribu. I am die! No! Häh? Älkää mua seuratko, minkä Iron Golemeitten luo. Creeper räjähti. Aua! Spider-Man! Apua, mä en ole varma tästä. Tää taitaa olla muun taistelu vastaan zombit. Oispa meillä monipeli. Tyttö. Ah! Oispa meillä monipeli, mä oisin vähän auto. Apua! Ah! Oispa TNTtä. Mun pisteen. Oispa ollut TNTtä. Siinä meni kaikki. Minä kattoo.
Oispa monipeli niinkö? Mä olisin vähän jelppaamassa. Me katsotaan mitä sieltä No tapahtuu. niin, tappamaan mielessä. Jos taisi obsidianista, niin silloin tää räjähtää koko ajan. No on täällä aika hyvin mennyt. Homoja. Iron Golemista vastaa sää. Hakkaa kaikki, niin kaikki hyökkää sun kimppuun. Onks se muuten hyvä idea? Onks? No katsotaan. Sit hakkaa niitä. Hakkaa tätä Iron Golemia. Mä oon piilossa. Sä oot vaan pieni, avuton, aseton. Ja sinne meni Iron Golem, joka tappoi sut. Ei se mua tappanut. Se hyppäsi sinne ja hakkas sut. Uusi. Tuo on muuten mun tekemä texture-paketti. Niin. Mä oon tehnyt texture-paketteja. Mä haluan korjata tän. Mä hakon toi jo taskyt. Moi! Hi Mario. Homoja. Jos mulla on monipelissä, vaan painat jäljiverkkoa. Ja sitten se vaan lähetät tekstiviestinä ne numerot, sit mä tuun siihen, kun mulla on ostettu versio. Moikka! Pojat! Sanotaanko?